Disc Golf Finlandin kolmilinkki tukikiekot tarjoaa Latitude 64. Kolmilinkit verkkokaupassaan jälleen myy Power Grip. DGF-kiekot nyt syysalennuksessa vain Power Gripin verkkokaupassa. Hyvä alku. Jep. Oota, että se tulisi... Oi. Morjesta ja tervetuloa seuraamaan Disc Golf Finlandin viiden kiekon haastetta. Meillä on tämä meidän kolmilinkki, joka löytyy viidellä eri moldilla. Löytyy Trespass Fusion X Burst muovilla. Sitten löytyy Exploreri Opto Ice Chameleon muovilla. Sitten tämä Claymore Gold muovilla. Sitten löytyy Cannel VIP Ice Chameleon muovilla. Ja Pure Opto Glimmer muovilla. Ja me ollaan kolme eri tasosta pelaajaa. Mulla on tässä Teemu Anttikoski. Teemu on semmonen, että sä heität rystyä. Mitä sanoisit? Maksimissaan. Pistetään satan hyvänä päivänä myötä tuolle. Heitetään satan pöytään ja sitten Forella. Pikkusen vähän. 890. Noniin. 890. Okei. Okay. Kyllä. Kova. Sitten mulla on Otto. Otto edustaa meille vähän tätä niinku top-endia tällainen niinku pelissä. Ainakin fyysisesti. Ainakin fyysisesti, jos ei henkisesti. Sulla on tässä Cannel kädessä ja Pure kädessä ja niillä mennään pelkästään heittää. Annat vähän tasoitusta. Kyllä, vähän tasoitusta joo. Paljon sä heität rystyllä? Se on 140 ehkä, 145 okay. Tällä hetkellä, huonolla kunnolla. 145 ja puolella. Ehkä se vähän. Katsotaan jollain päälle. Sitten Fore oli? No just mitattu kippasua, niin 130 oli. No niin, okei. Okay. Muistan, että Hirsimäki sanoi, että se on joskus Fore jumalaksi. Katsotaan, nähdäänkö tänään tota... Tiedä, vaan sanoinko mä itteä se? Ai niin, ja sitten se vahvisti se. Mä itse heitän suurin piirtein maksimissaan jotain 115-120 rystyllä ja sitten Forella ehkä 110. Pyritään tällä näyttämään, miten nämä kiekot käyttäytyy eri käsillä. Ja me otetaan tämmönen haaste, pelataan Tampereen sentteriä täällä. Ihan normaali pro-layoutti, niin ei muuta kuin lähdetään heittelemään. Let's go. Mä en ainakaan likaa mun kiekkoja. Niin. Elikkä me saadaan käyttää omia puttereitamme, koska meillä ei ole nyt basic-muovisia puttereita ollenkaan. Me suoritetaan mun veljen lanseeraama järjestyksen arvontaminen, ihan hauskasti sanottuna noin. Otetaan kisa, kuka on lähimpänä tätä nurmikon reunaa puttaamalla tuolta, ja vaan nurmikon reuna, että jos se koskee millinkin tänne, niin se on sisällä. Kuka on lähimpänä saa päättää, onko aloittaako vai lopettaako? Se on sun eka. No, mä otan sitten. Oi, se liusu. Liukuu aika pahasti. Jep. No niin, hyvä. Ei tullut Teemulle safetyä heti tarjolla. Oh, mitä? Tää oli joku sopupeli. Millainen tää on? Joo. Se on Pure. Se on semmonen vakaa. Aika vakaa. Aika vakaa, joo. Väyläkin aika vakaa. Tää käännykä. Heti holarilla alku. Olisiko heti hyvä aloitus? Oi! Mitä? Aika lähellä. Aika kova. Ekaa kertaa, kun testaa tota. Ekaa kertaa, kun testaa tuota. Pure aika nätti. Pure, suoraan bagiin. Yep. Suoraan puska, sekin on aika hyvä. Oi, sieltä löytyi. Toi, älä siihen! Tää on ehkä parempi kuin toi mun. Kyllä mä luulen, että mä pääsen tuolta vielä sentään pelailemaan vähän. Jep. Joudutko mä kantaa nää kädet, nää kaikki pyyhkeet? Oikeesti. Eikö se muka mahdu sinne minnekään?
Mulla mahtuu kyllä byyhkeet tänne. Meillä on hyvä järjestely, kun... 10 vuotta vanhalla bagillä mennään, kuule. Mä oon Oton pullokädi. Löydetty on nostalgia. Siis onks toi sun joku tommonen ensimmäinen? Tää oli mun ensimmäinen bagi. Urani ensimmäinen. Oi, että. 100 metriä matkaa. Liian vasemmalla. Vitsi. Hyvä se on. Oliko? Ah. On. Sulla oli vakuuttava vasemman käden putti. Noni, nice might. Pääsee puttailemaan. Siellä ei oikein ollut kauheasti aukkoja. Kyllä tää on vaikeimmasta päästä ykkösväylä. Ei tää kauhean vaikea, että olisi pitänyt näyttää, mutta vedetään vielä. Se on sit aika ylivakaa. Joo. Ai se heitti hyssel sieltä. On hyvä. Come on! On hyvä. Come on, hei. Bogikortti ja koti. Ja meno. Niin, koti. Tässä on semmoinen sääntö, että jos ottaa bogi, joutuu lähteä takaisin. Joo. Älä nyt sano, että mulla meni noin paljon. Miksi sä kehuit sitä? Se oli hyvä heitto. Osuiko tähän kumpuun? Osu. Melkein ainakin. Yrittikö? Ai sä heitit vähän pitkäksi. No niin. Olipa hyvä kaunis. Olipa kaunis. Onks tää yli 10? Ei. Boom. Mitta. Okei. Okay. 9.5. Se oli hyvin koolattu, ettei oo. Kato, yleensä mä saan mun tahtoni vähän niinku läpi tässä. Mm. Ei! Hyikö se osu mun tähän mikkiin, mikä tää taskussa on? Sano, mä luotan sun vasempaan, ei oikein. Eikö se punainen oikealla? Joo, mut mä puttaan näitä pitempää, pitempiä oikealla. Okei. Okay. Mut ei ois pitänyt, kun mulla on täällä oikealla taskussa tää. Nyt lähtee kyllä hyssessä. No niin, sillä tuli tähän näin tämmönen. Se oli maali paikallaan. Niin... Ja kun meillä oli tämmönen tarkoituksena antaa näitä tasoitusheitot tässä ykkösvälillä. Ykkös, kolmonen. Joo, tää ei auta asiaa, että on vaihtanut kätisyyttä puttaamisessa. Niin... Joka putilla eri käsi. Jep. No, kelpo semmonen... Mikä se on? Joku tripla bogeni? Tosta menee jo ilman käsiäkin. Jep. Se oli tasokasta peli. Joo. Päästäisikö toi... Ai niin, onks tää normisti sitä ykkösen jatkoa tavallaan? Oh, joo. Joo. Onko tämä oikeasti 141 metrinen? Okei. Okay. On. Elikkä väylä 2. 141 metrinen par 3. Autti on molemmilla puolilla väylää. Ihan tosi kaunis, silmään miellyttävä, mutta tässä on niinku realismi se, että Otto voisi päästä tonne, mutta lähdetkö se pelaa kontrolliin vaan putterilla, midarilla. Pureli on aika hyvä. Mä explore. No niin, en kyllä tälläkään tarvitse päästä. Niin ei varmaan sillä pääse, mutta ainakin pääsee vähän kutittelemaan. Se on sun boksi. Sitten heitetään. No niin, sieltä. Autti kutsu. Vai kutsu? Se heittää niin kovaa, että se menee kaikesta läpi. Jep. Mä en tiedä, mitä mä odotan tuolta kiekolta. Voin ehkä kysähtää vähän. Niin. Sitten se olisi ollut varmaan paljon parempi, kuin mennyt tuonne 90 astetta oikealle. Jep. Se on seuraavan puolen altti. Pitäisikö mun löytää joku kompromissi teidän? Stoppaa! Ei se tainnut stopata. Nyt on mun mahdollisuus. Se on just The door slammed wide open. Ai mäkin halusin tulla sinne. Miksi mä nyt tsänkkäilen näitä? No on. Ei oo autis. Ai sä et oo autis? Ei oo. Mä oon just tällai kriittisen verran. Mä yritän miettiä, että pitäisikö ottaa upporikas rutiköyhä asenne heti alkuun jo. Mä saan ottaa tästä niin kuin metriin joka suuntaan, niin mä otan
vähän eteenpäin vielä. Miten mä otan tän vauhdin? Vitsi mitä. En mä pääs ottaa vauhtia, mutta heitetään paikalta. Pitääks laittaa kello päälle? Varmaan kannattaisi. Mulla on ainakin mennyt 3,5 minuuttia tähän. Ei huono. Kannatti käyttää kaikki 3,5 minsaa, mitä meillä on annettu. Ai sä pääsit kuitenkin noinkin hyvin. Joo, tää on vähän... Joudun tyytyä tonne puuttaamaan pihalle jotenkin. Ei se mitään. Kato, tuolla joku Bigfootti tuolla pensassa. Nyt se löytyy. Gorilla Yeti. On vielä. Tätä kiekkoa ei päässyt. Yeti, niin se... Sehän on jo joku ribaaja, se Yetikin. Jay Yeti Redding on mun mielestä kaverin nimi. No nyt näyttää huonoa. Kato! Katohan. Aika nice. Oli ihan voitto. Olisiko se purella sitten? Vähän hankala paikka oli. Kyllä se löysi jonkun yhteistyötä. Puren kanssa. Joo. Näköjään aika kova. Jep. Purehan tulee melkein suoraan bagiin. Oi! Aika hyvä. Niin, ei mennyt. Se on positiiviset asiat pakko löytää tästä. Mulla on niitäkin ylivakaalla ja alivakaalla. No niin, no joo totta. Niin sit sulla on alivakaalla Pauli Dessukia. Oi, stop! Stop! Taisi jäädä ehkä sisälle muuten. Mä en muista, mitä... Eikö se autti lähde tosta tuolla ojaa pitkin? Oikein, et pysähtynyt siihen. Hei, juuri ja juuri sisällä. Mä merkkaan tän tällä duplolla, minkä poika on laittanut tonne bagiin. Eikö hei, mä saan taas ottaa sitä metriä. Otetaan se nyt tällä kertaa vaikka tohon. Katsokko, sen saa ottaa neille, jotka ei tiedä sääntöä, niin saa ottaa niinku tämmöisessä kaaressa sen metrin. Se pitää ottaa kohti suoraan autin rajasta ulospäin, jos sulla ei ole virhe. Vitsin sääntö Eemeli siellä. Mä just yritin tota. Kyllä se vaan tiesi. Se on ihan just näin. Nyt mä en päässyt huijaamaan. Voi video. Pitäis laittaa kello päälle. Sama jätkä käyttää kaikki 3,5 minuuttia, mitä meillä on annettu sääntöjen mukaan. Niin. Stop! Vitsi kun shänkkäs. Eikä auttanut sekään. On. Pitää se pelastaa, kun toheloi siihen asti. Tää oli just kova, kun otettiin tota Teemu näyttämään tota alkupään amatööritaso, mutta se on niin hyvä puttaamaan, niin sit siinä ei tarvi stressata sen puolelle, että se vetäisi tällaisia puttiralleja, niin kuin mä tämmönen keskitasona. Hei, jaa, siellä on kaikki... Muut pojat on perillä, Joni. Muut pojat on jo siellä, niin mä tuun kans kerhoon. Kyllä. Vähän lähtee hyssäs edelleen. Tää on varmaan mun tämmönen jännitysputki. Kyllä. Hei. Tälläkin Star frame. Ten, ten, ten. Vai mikä se olisi? Kato, se on sellainen sateenkaari frame. Kaikkeen, joka lähtee. Sateenkaari frame. Kori on siirretty väylän päähän oikealle nurmikon itämisään. Katsotaan. Se kori siellä. On se driverin peli, ainakin mulle. Joo. Näyttää... Eli laitaks mä tää hyssessä? Onks joo, laita hyssessä, niin opit ainakin näkemään, milloin se lentää. Parempi se on sillä tavalla testata, kun miten näin pääsit tänne? No niin. Eikö se ollut hyssessä sitten? Mut sä vähän jerkutit sitä. Katso, tuli hyvin takaisin. Hetkonen, mitäs me otettiin? Eikö se ollut hyssessä? Ei, sulla oli aloitusasento oli hyssessä, mutta sä jerkutit sen viime tipossa. Okay. Teemulle tuli ykköseltä 4. Joo. Mä olin pois. Mä laitan tuule. Autti putki jatkuu. No niin. Sinne? No on. Katsotaan noin skoret kohta. Otinkohan mä... Oliks toi kans? Se oli se sama trespassi, mutta se oli suorempi kuin mä ajattelin. On se kyllä aika
Aika paljon suorempi. Aika niin pitkä perio. Jep. On se vaan trespassi sittenkin. Ottaa hyötyä nämä muutamat ekat. Jep. Jep. Jo ottanut tosi hyötyä. Laittoi melkein mut istua takapenkillekin, että mä olisin jumissa, kun tullaan autossa. Ai nyt mä rupesin pelkäämään tota mulkiflippaa. Miksi mä oon heittänyt tota ennenkin tota kiekkoa? Mut pointti oli se, että kato, en mä halunnut, että te tiedätte liikaa näistä. Joo, joo. Se on ihan sen takia, että vähän niinku kerrankin voittaisi jätkät. Onks yli 10? Joo. Just ja just menee. Se oli vitsi, mä vähän kettunut. Ehkä itselleni eniten. Oho. Aika reipas. Oho. Kolmannella otoksella vasta. Jep. One take wonder. Woohoo! En saa. Odota. Spartacus. Tää olisi voinut olla tääkin joku trilogykiekko. Ihan mikä vaan. Hei, mä otin pyrön! Jep. Näin se. Tästä se lähtee jatkaa. Mä otin bokin, niin tästä se jatkuu. Tästä jatkuu. Sulla on muuten ollut sellainen tasainen bokistriikki. Ei oo, kun siinä oli tupla vai tripla välissä. Niin se... Elikkä nyt seuraavalle tupla, niin striikki jatkuu. Nimenomaan, jep. Ai et. Mennään vuorovetoon. Kyllä. Sait kuitenkin bokin siitä. Hei, hyvä. Mä sain bokin ja mä sain sen lentää suoraan, niin tässä on jotain positiivista. Niin, kuitenkin ylivakaan trespassi, mitä sä haukuit, että nimenomaan. Tää olisi tavallista trespassia ylivakaampi, mutta sun täytyy antaa tälle enemmän chanssiä. Sä voit ehkä se joku kerta se ei ehkä mene enää auttiin, jos mä heitän sitä tarpeeksi monta kertaa. Kato, näissähän ei normaalisti ole tämmöistä domea trespasseissa missään. Aja. Tää on oikein pop-toppi. Ne olis tosi flättei. Mä tykkään nyt heittää forea näin. Tälläkin mä tykkään heittää forea. Mutta tässä päätellä sen takia, että onko se yli vai alivakaampi? Ylivakaampi kuin normaali, joo, domen takia. Onhan se PLH usein ratkaisee, mutta dome myöskin. Joo. Eli parting line, se mistä lähtee niinku ilmavirta alle tai päälle. Joo. Kahden niinku moldin osan. Se on kaksi osaa ensin moldausprosessissa. Se jättää semmosen pienen jäljen tuohon parting linein. Niin mä vaan heitän kiekkoja. Niin kato, moni pro pelaaja, ne ei edes tiedä, että miksi ne heittää hyvin. Sitten tuolla valmentaa ihmisiä ihan päin pyllyy. Ja ne ei tiedä itsekään, mitä ne tekee. Sitten ne vaan heittää hyvin. Yes. Se on mun boksi ilmeisesti. Se menee oikealle ja jotain pitäisi sinne heittää. Onko se joku? Se on fore. 94. Joo, 94 metrinen par kolmonen oikealle fore. Tässä on yleensä hazardi käytös, mutta se on ilmeisesti vaan kisoja aikaa. Mutta äsken sä lähet ihan suoraan, niin kuin mun heitä. Jos se jo tolla teholla menee suoraan, niin... Sitten sun pitää laittaa hysseen kyllä kaikki. Täytyy laittaa kyllä kulmaa. Ja hyvän näköinen se. Onko toi semmonen, mitä tähän kuuluu heittää? Varmaan joo. Mä luulen, että se on vähän vajaa, ehkä 8 metrissä. Mut putil kuitenkin. Mitä niin? Oho, oli päivän eka fore. Suora skippi. Toi pitäisi olla hyvä. Ellei mä muista tätä ihan väärin. Riippuu vähän nurmista. Tää muuten ehkä on vähän suorempi, nyt kun mä rupesin muistelemaan. Se on hyvä sanoa tässä kohtaa, niin mä pystyn ehkä korjaamaan vielä. Kun se on teemu. Ei sehän noin suora varmaan. Normaan se kuolee tuohon. Olisi ne fiilistä, olisi lähtenyt feidaamaan just toi mun heitto ennen kuin se osuu Pirkanmaan pienimpään oksaan. Mitä se Teemu keksii? Kai tää pinkki oli se pure. Pure, kyllä. Mä kysyn mieluummin ennen kuin jälkeen heiton. Pure, se on italiaksi pure. Toinen vielä, ai et. Come on! Kahden tolpan kautta. Pikku poppi ja snappi, niin se menee tonne kivasti.
On. Ai wow! On hyvä. Uhuu! Ihanaa, toi, mulla on ollut niin ikävä noita sun laitteja. Milloin me ollaan viimeksi käyty heitä? Kiitos. Oton toi slideri, sä pistät sen liukumaan vaan semmoista... Poppi. Niin, ja sit se vaan liukuu alas sitten sellaista vaan... tota... Mikä se on sellainen? Vai, kondomihissi. Kondomihissi. Niin. Niin, joo. Niin kaunis. Kyllä mä olin itse asiassa, mä olin just siinä, mihin mä olin visioinutan tulleen. Siis aivan oikeasti jätkä. Ensi kerralla visio vähän lähemmäs korjaa, niin se on. Tää on vaan, siis mun peli on ollut just tätä nyt, kun on vaihtanut. Toi on mulle parempi puoli, toi on ihan oikeasti. Moni kysyy, että kun se laittaa ton... Ykkösväylän oikealla kädellä. Ei, kumas, ei oikein. No kun, siis mä tiedän... Ja se kolmosen laitto oli oikealla. Ja... Toivottavasti kukaan ei... Niin kuin, mä tiedän, että joku saattaa kommentoida sitä, että jos se laittaa ton sen pitkän askelputin sisään, niin miksei vaan puttaa oikealla. Ja sit haarat me puttaa oikealla. Onko se tähän suuntaan? On, en mä tiedä, onko se tähän normi väärin? Olisi ollut kiva ottaa pörsi. Benjamin. Häh? Onko se normaali väylä täällä? Joo, joo, on, okay. on. Hei, hyvä pörs. Big puttasit mut. Eli oikealle kääntyy nyt reippaasti. Tai ei hirveän reippaasti loppujen lopuksi. Eikö tää aika suorasti kuitenkin? No nyt meni kyllä aivan liikaa. Oh, hyi. Hyi olko. Hyi olko. Iljallakin nousi oksennuskunta. Joo, vähemmästä. Sentterillä amatöörin virheellä no, tässä heittää forea. Mm-hmm. Sori Teemu. Jep. Oikeesti Shankki Eemeli, miksi mä teen näin itselleni? Mitäs, haluatko pelata sieltä eka? Mä voin pelata. Mä heitän sinne kohti suoraan ja toivon parasta. Toivot parsaa. Se oli tyhjä tasku, mä katson johonkin se pitää laittaa. Niin. Kiitos. Se olikin vähän märkä nurtti, ei viittinyt enää. Oi, tota on ihan uskoa, mä en kestä tota. Voi mennä tuolla oikeesti kusihousia, mä harvoin käytä. Miten voi käydä? Tonne. Se puttaa mun päkiin ton kiekkoon. Se jäi sinne. Oi, että. Ei tollain voi käydä. Play it where it lies, eli jalka sitten. Kyllä, onneksi ei oo omani. Niin. Siinä oli. Vitsi! Se oli niin hyvä! Se oli aika lähellä. Se oli oikeesti hyvä. Paljon sinne matkaa korjaa. Hei, mä merkkaan sut tähän. Mä vaan roiskasen täältä jonnekin. Roiskasen. Temeriittus läpi! Ei! Kato, sieltä tulee, hei, trap. Tulee puun kautta ylhäältä. Seuraavaan niskaan. Tää on tätä meidän perus MA5-kontenttia, että kaikki heittää yhtä aikaa. Kamoja hyvä kikki! On se vaan kikkihiiri, tulee kyllä. Aikaisemminkin tuli kikkeä. Vitsi kun meni vasemmalle! No niin, olipa maukas putti. Oi kiitos, anto stroke. Maukas putti.
Se olisi kyllä ihan hyvä. Voi. Siis toi olisi nimenomaan puttaa siihen päkin sisälle. Ihan uskomata. Kun siis vaikka toistettais moneen kertaan. En mä nyt sinne uudestaan yrittämällä sitä saisi. Niin, nimenomaan. Se olisi kuitenkin varmaan vajaa 10 metriä, mitä siitä on. Hei, täällä on kello. Tiedättekö mitä se tarkoittaa? Mites se meni toi äskenen? No tuossa kieltämättä tää on hyvä näkökenttä. Tää on älyttömän kaunis rata kokonaisuudessaan tää. Kyllä mä jatkan. Joo, saat jatkaa. Wow. Jaa. Se kuusi edestä vasemmalle ja sitten toivoa parasta vai mitäs? Joo, heittää oikeastaan tota Sampsaa kohti. Se on mun mielestä semmonen. Sinne on mutkaan matkaa? 90. Satanen. Okei. Okay. Jees! Nyt nähdään on vähän treskasin niinku lentoon. Joo. Yeah, come on! Se oli aikamoinen. Näin. Hirmuisen pitkä ollut, mutta se oli tota hirmuisesti pidempi kuin vaikka mun. Aika suora heitto. Jep. Mitä mä nyt teen tän heiton kanssa? Kikka oikealle, kikki hiiri. Oliko tuo sama kiekko? Oli, mutta mä en osaa heittää nyt enää totakaan. Oi vitsi, mä menin lupaamaan, että mä heitän 120 metriä. Tämä on ollut se tarkoitus. Joo. Miten ne lentää? Annoin internet distance tonne tuota introssa. Mä heitän 115-120. Tiukko 80 metriä. No niin, sä sentään pysyit sun lupauksessa. Jep. Mä olin antanut sinne 115-120. Nyt on lunastamista. Jep. Forella mä luulen, että mä tänään voin saadakin sen, mutta tää päkkäri tuntuu nyt vähän huonolta. Pistää aika siitä, että mä vähän kuumottais olla siinä, mutta sulla on ehkä rohkeutta, mitä mulla ei ole. Toi kuulosti vähän laittomalta uhkaukselta. Jep. Kato! Hirmu forma. Se on eteenpäin. Teemu nyt pistää parasta. Älä nyt noin hyvin pelaa, kun mä joudun oikeasti tekemään töitä tässä. Mä todistan itseäni. Uppi ja foree treena. Joo, tää on pönkkäminen kyllä. Hei, mä uhraan yhden sun pyyheestäs mulle pönkkää pyyheeksi. Se on tää, missä on tää Disc Golf Finland kiekkojen logo. Kato. Missä se kamera on? Uskaltaisin mennä. On hyvä uhrata toisten pyyhe alkuun, niin ei kuitenkaan omat mene. Eikä. On se vaan ystävä. Talloa päin. Jep. Wow. On se vaan. Vähän vasemmalla vielä. Yes, hyvä. Oli hyvä. Hei, kiitos pyyheestä. Onko se kori niinku kääntyy oikealta, niin jossain vaiheessa? Joo, tuolla sitten on Sampsan jälkeen tuonne. Okei. Okay. Eli yksi tällainen. Joo. Yksi tollanen pore, minkä mä heitin äsken, niin vielä perään, niin sit se voisi olla siellä päin. Tollahan saa ihan kivasti heidettyä. He lentää aika kauas. Oliko toi se trespass? Mikä toi oli? Trespass, joo. Aika hyvä. Tuolla saa älyttömän pitkiä varmasti, jos miettii vaikka tosi aukeella, niin juu. Ei tohon niinku vakauteen voi sinällään tuulessa luottaa, mutta ei niin, ei. Mut sitä varten jotain ensi kaa sun muita. Pitkiä antsoja saa. Jep. Pääseekö se tonne puttimestoon? Mä en tiiä. Se varmaan meni vähän liian suoraan tonne. Mun pitää ottaa susta kuva, sä oot niin uskomattoman näköinen tän sun. Päkin Kato Teemua! On niin. Kato! Hyvä. Ja skippi vielä. Märästä verestä, nurmesta. Verestä. Vähän kuoli. Märästä verestä. On se siellä päin. On se vaan tallouton pyyhki. Jep. Oi ei se noin. Kikka vasemmalle, kikki. Anna kikki. Kyllä mä oon vaan shänkki Eemeli nyt. Mä hyppään mun pönkän yli. Kiekon metsästys. Mulla on ihan litimärät jalat. Okei. Tää nostaa. Ei auta mitään nostaminen. Mä ite hukun tähän nurmikkoon. Tää on pro-tippi. Jos ei vaihto sukkii mukana. Tuli mieleen tosta mun oikeesti pidemmän? Siis joo, saattais kympin leunaa. Onks mä tossa? Joo. Yllättävän. No okei, 12 metriä, mut kuitenkin. Ottaa! Kyllä! Saa sitä paarejakin juhlia silloin täällä, kun parempia tuu. Ketä nää äijät on?
näkee, miten paljon putilla voi pelastaa. Jep. Siis kuinka niinku korkeatasosta MA5 suorittamista nyt? Oi melkein! Piti tommonen oksan yli heittää. Että. On se vaan hauska. Vitsikö olisi nyt tommonen otonpituinen? Oi vitsi, tosta noin. Aika hyvä haku. Come on. Nice. Otto laittaa aina comebackerit. Onko mulla joku boomeri salamapallo päällä tossa varmaan? Mulla on muutenkin akku ihan sika vähän. Eikö joo? Onko se sustinen oikea päivä missä? On siellä. Aha, mä luulen, että tää päivä on par nelkkuna tonne. 141. Ei oo, tää kusee. Tää onko kusee. Joku outo kartta? Tää on ihan eri kartta. Tää on ihan eri väylä. Okei. Okay. Ei oo tää. Siis mitä? Siis tää on kakkosväylän tiivi. Eikö sä ottanut parin kanssa? Joo. Kyllä. Mä ajattelin, että Teemu rupesi sanoa, anteeksi. Eli otolle pari. Tuliko sullekin pari? Tuli. Kun mä elettelin toivon, että se oli par vitonen, että mä en saanut pörön kerrankin. Oliko se sillä, että mäkin meinasin ottaa sille putille pari? Olisiko se ollut? Ei se olisi. Olis ollut. Olis. Ehkä. Onko toi hyvä? Skipin sisään. Eikö toi ole aika hyvä? Varmaan. Mä luulisin. Ei saa sekin että nyt oli hyvä. Se on nähnyt jo kaiken. Niin... Oliko hyvä? Jep. Mikä ei tunnu enää miltä. Jep. Yli sieltä tuurilla kaikista läpi. Kiitos. Käy. Ei, mitä? Miks mä teen nyt tällai? Nyt on kyllä liian pitkä. Nyt oli kyllä helikopter. En mä tullut näin hyvin. Mä en ainakaan itse usko, että tuli näin hyvin, mutta uskotaan nyt kuitenkin. Mä mun mielestä tulin tänne aika örlinä. Täällä! Hei! Tämmösen hienon vasurin puolistepperin. Osaanko tätä? Kyllä mä osaan. Hienosti. Puun kautta melkein. Vedenpitävämmät. On hyvin lähellä laillista, niin lasketaan. Football. Ei vaan. Ihan hyvä oli. Oli, se, oli kyllä vähän footballin rajoilla kyllä. Nyt tuli vasta maahan. No come on! Woo! Hyvä Penny! Hyvä paariseivi. Thanks man. Thanks. Much appreciated. Mitelkäs kovan luokan bogi save. Oi oi oi, come on! Olipas se. Nostaako? Ihanasti kyllä taittaa yli. Miten sä saat ton tolla? Se pitää sen niinku aika pitkään. Toi. Ehkä toskin oli pieni semmonen. Lähtisinkö mäkin tommoseen distance foreen? Mä luulen, että mä pääsen nyt itse asiassa isompaan distanceen forella kuin päkkärillä. Ei kyllä. Vasuripäkkäri olisi kyllä ihan kiva tulla. Ei, kun mä en uskalla pönkätä edes tohon. Onko toi noin paljon vakaampi toi sun yksilö vai? Eikö mä en uskalla heittää. Okay. Se on, okay. Kato, ongelma on tässä näin. Okay. I'm so afraid. Älä tosu siihen. Hieno varasta kettulle, onko tää noin paljon? Koko radan ja väylän aina. Nimenomaan. Se on tarkka kaveri. Hyi. Oi itta, me sisään. Sinne no, mihin väylälle? Mutta olipa kyllä niinku viikon huonoin heitto.
Me rupeaa olemaan sukat märät. Joo, kyllä. Vaikka sama. Nyt voisi melkein pelata sukkasillaan, niin olisi parempi pito. Vesisä. Näis. Vähän niinku aamulla. Sairaan nopea ja värikäs. Ei kerkeä kuvaa, että sun mukaan, kun sä oot niin nopea. Mäkin koitan tätä. Täällä on omia vehkeitä, niin kyllä enkä muiden. Oisko? Kyllä! Kannatti käyttää omia vehkeitä. Jep. On se vaan vehjemies. Oli kyllä toi puttikin ihan vehkeästä. Teemu ei kyllä kauan odottele, se vaan. Teemu on tommonen sairaan nopea jätkä. Minäkö se saan putota? Ihan turhaa mä marisin. Tää tuli ihan hyvin tähän. Hyvä. Ten. Melkein. Et sä olet köyhän miehen Starframe, mutta ei edes ollut sekään. Ei ollut köyhän miehen Parframe. No kun se oli niin hyvä se sun putti, niin mä jotenkin... Bogi saveit on mun juttu. Eikö bogi save on köyhän miehen paari? Onks tämä vaan tohon? Oh. Nyt kun mä sanon vaan tohon, niin tietää mitä tässä käy. Aha. Nyt Peni sanoo rehellisesti, millainen tää kannel on. Se on ylivakaa, niinku... se on, kun sulla on ne sun katorit, niin kyllä se on semmosen hakatun katorilainen. Okay. Kyllä sä uskallat se flättinä turauttaa tohon noin. Ja... Katsotaan. Jep. Soitetaan Jesselle, kilautetaan kaverille, että miten nää lentää. Totta. Okei, se on vakaa. Mun kaattori ei oo enää noin kaukaa. Ei oo noin, okei. No. Se on, ne on niin tota... Ne on oikeesti hakattu. Ne on niin vanhoja jo, että varmaan 7 vuotta. Saanko mä Forella katorin tonne? Eikö katorin? Et tänään. Niin, en tänään. Kyllä mä luulin. Älä nyt yritä pelata mua tästä. Älä nyt. Se ujostuttaa, kun tulee. No joo, jos shänkkää tollain, niin... Siis mä en osaa kanteleelle heittää Fore. Se on liian syvä mulle. Sä oot tommonen iso käsi Edvardti. Mulla se on vähän... Se on vähän liian diippi mulle ainakin Forelle. Teemu otti pelimiehen linja. Hyvä. Come on, hyvä. On hyvä. Heittää driverilla, kun te muut pelaatte tommoset putteripeliä, niin... Siis noin, kuuluu mennä. Mä olisin oikeesti heittänyt justiseen. Tässä sitä mun biojustiseen. Fore, mutta toi on vähän liian diippi Forelle mun makuun. Mä en ihan osaa. Se sopii niinku jos on isompi käsi. Niin sit... Homma toimii. Kyllä se mullakin meinaa jotenkin sänkätä, mutta... On se nyt huomattavasti iso. Se aikuisen pojan käsi. Niin. Mut käsi on ihan älyttömästi monenlaisia. Toiset niinku pitää ihan hirveänä kannelta ja toiset toiselta, oi että kun on hyvä. Mut väkkärille toi tuntuu, mä luulen, että melkein minkä kokoisella kädellä tahansa joo, on hyvä. Joo, tuntuu. Mä tykkään, että se heittää tosi paljon väkkärillä tuolla. Jopa niinkin paljon, että mun kulpritti on vähän sillai uhattuna, mut ei oikeesti. Mutta voisi olla. On 12,5. Laskikko? Eh. Ei, kyllä tää on... No joo. Voisi olla enemmänkin. Oi joo, pisti perään toisen. Pallo on pyöreä. Jep. Laita yläpalta. Laitetaan. Tyn. Kato. No niin, joku meistä sentään osa. On se vaan pro-pelaaja. Huh. Otti tämmösen 77 metrisen tollain vaan. Jep. Kaikki laittoi yläpantaa ja ei henkinen puolin pettänyt. Ei pettänyt. Kyllä vähän, sä voit tunnustaa sen verran, että mitä pro-pelaajan päässä liikkuu. Et vähän kuitenkin jännitti, että puhutaanko mäkin yläpantaa. No ei. Pikkusen nauratti, kun no ei osannut. Niin. Siinä nähtiin takaysi. Eiku... Vai mikä se oli? Mitä näitä nyt oli? Kaksi vaihtoehtoa. Meni väärin. Siinä nähtiin etuysi. Oli aika moista.
säätämistä Teemukin puttasi mun päkiin. Esimerkki. Se oli ihan sairaan hyvä. Ja hienoja putteja laittaa ja kaikkea. Siirrytään takaisin pariin ja varmaan jatketaan tästä samasta otoksesta, mutta on leikattuna. Hyvä alku. Jep.